No niin, olisi GZR lautaan, Centre lautaan etupään laakereiden vaihto. Tässä on tämmönen homma. Ei jaksa kääntää. Nää niitä käytin auki ja alapäin laakerit oli rikki ja laittoi uudet vaan pallot sinne ja vihteillä kassaan. Niin kyllä puuttuu jotain välistä muutenkin. Eli mulla on tässä tämmönen glow-lauta. Otin etupää irti. Ja siellä oli tämmöset laakerit. Täällä näin. Tämänlaiset laakerit. Mutta mä jos vaihtaisi tämän koko etupää, mutta ei kannata, kun tässä ei ole jousi. Niin puretaanpa nyt tuo lauta ja katsotaan mitä se on syy. Eli joudutaan pohja ottaa irti, johot vetää irti, haarukka pois kun ne menee sen läpi. On iso töinen, mutta no, katsotaan miten käy. Nämä johot pitää ottaa pois. Jarruvaijeri, hän menee täällä. No niin, aukaistaanpa taas tämä. Nyt laittoi silikoon. Oi persi. En tämä mihinkään lähetä. Enää. Käsijarruvaijerin tuossa. Se pitää ottaa irti. Tämä vaan veitän tuonne pois ja tuo onkin vähän vaikeampi tuo naru kun se menee tuo haarukan läpi. Aukaistaanpa tuo. No nyt ei varmaan oppisi kiinni. No oli hyvä. Ne olisi irti sitten. Tämän. Hui. Nyt meillä oikeastaan pitäisi tulla kaikki tältä läpi. Hui. Aha, sieltä olikin paskanatu. Täällä on paskalaakeri. Pallot ylöspäin. Ei oo häppäinen. Sitten tämä uusi laakeri tänne pohjalle. Eleen vetisti rasva. Uusi laakeri tänne. Noin. Vielä olisi nyt uusi laakeri alapäässä. Tämä joho sai tuolta läpi, menee tuonne ohjaimelle asti. Tästä menee tuo näytöjuoksu sitten. Tästä menee tuo vaijeri. Täällä on nyt yläpään laakeri. No niin, nyt mä vasta hokasin sitä. Täältä varmaan puuttuu jotain tai jotain muuta, niin nämä menee niinkö tämä normilaakeri. Tänne tällain. Ja helvetinmoinen rako tuohon, vaikka laitat tämän ja painat sen tuonne kohilleen, niin silti tämä heiluu tällain. Se on ihan paska. Niin. Toivotaan, että tuo alalaakeri kestää, mutta sitten hokasin, että jos otan tuosta toisesta, niin pitää puoli milliä ottaa tästä ulkoreunasta pois, niin tämä menisi tuonne sisälle. Tämäkin on tähän näin väliä, ei ole paljosta kiinni. Ja sitten tuosta toisesta myös tänne. Tämä menisi tähän
Ja se menisi tuonne laakerin väliin. Just ja just. Just ja just. Ei jää sitten minkäänlaista välitystä. Sitten se ottaisi tuolta sisään. Joo, ei minkäänlaista välystä ja se pyörisi tuo sisälaakeri. Tämähän olisi aivan huippu. Pikkusen otin toista reunaa, kun tuo ei ole ihan... Se on semmonen suippo tuo, mihin laitetaan, niin toinen reuna on hiottu. Nyt vaan laitetaan tämä sinne. Oi, että menee kivasti. Tällähän me nyt haetaan se paikka siihen. Ui. Ei oo klappia yhtään ja pyöriikö puolukka missä sattuu. No niin, tällä voidaan sitten mutterilla kiristetään se tuohon asti. Sehän ei enempää meekään vissiin. Pikkusen ehkä. Sitten tanko kiinni ja jätetään pikku väli tänne. Ei pitäisi tulla klappi. Niin vaijeri menee tuolla. Ja ensin tämä johto. Pistetäänpä vielä niin ei lähtisi irti. Aivan heti. Tuosta ja tuolta vetää. On tiukka tämä. No niin. Nyt voi vetää tätä. Tuon pitää olla samassa kohdassa kuin tässä tuo laakioma. Oi. No sinnehän nyt jää väliä. Tuolla on tuo pää. Hyvä. Tämä on täällä. Ei muuta kuin mutteri kiinni. Hahalu. Kohillaan. No, kiristellään kumminkin tämä tää. Rakoo sinne jää. Niin kuin kuuluukin. Ei muuta kuin kiinni. No niin, sehän on aivan helvetin hyvä. Ei vastusta yhtään ja ei oo klappia. Ei oo klappia yhtään. Testataan kohta, mutta en tiedä kuuluuko tässä olla näin helvetin lyhyt tämä ohjaustanko verrattuna noihin muihin. Katsotaanpa. Tuo on paljon pitempi. Eli mehän otetaan tuo ohjaustanko tuosta. Kyllä se antaa vähän pakkautta siihen, kun se on isompi tanko. Eikö ole melko pöljen näköinen? On kai tuo vaihdettu tuo tanko, eikä se nuut on melko lyhyt. Saakaa sitä repiä kaikkia irti ja tästä otin semmosen. Ja ei irti. Sitten tuossa tommonen pikkunen kuusiokolo. Ruuvi. Sillä oli kiito. Mutta tämä pitää niinku ujuttaa tuolla. Eipä ihan saatanan työläksi. Tuossa on tuommoinen reikä, josta johot menee. Tässä ei oo. Täällä on tuommoinen reikä, johon laitetaan tappi. Tässä ei oo. Kaikki pitää tehdä uusiksi. Ja koko homma piti purkaa, että saa johot ensinnäkin pois. Ja kaikki kaasut ja kaikki. Oi herranjumala, miksi se alkaa tähän tämmöisen? Siinä olisi uusi reikä ja vähän menee nyt tänne. Ja kaikki tämä vain 6 sentin takia. Nyt se on vaihtu. Se on siinä. Mä nyt pikkusen leviämpi 6 senttiä. Lähtäpä testaa. Ja tupit vaihto pienempi. Näistä on mukavampi mun mielestä pitää kiinni noista isosta. Nyt on hyvä. Jumalauta lähtee kekeen. Kekee.